RV eilen 3-0 vierasvoitto Sapkosta. Kerro tähän alkuun vähän, että minkälainen matsi toi eilinen oli. No, oli hyvä pelitauon jälkeen, että vieraissa 0 maalia ommia ja 3 tehtyä. YV toimi, 2 YV-häkkiä. Oli hyvä pelitauon jälkeen, hyvä taistelu. Säkin oot nyt loukkaantumisen jälkeen päässyt taas mestisvauhtiin. Mitä mieltä oot omasta alkukaudesta tähän asti? Se on parantunut koko ajan. Pääs yhden maalin kirjappaa jo, niin siitä tuli taas lisää virtaa. Ja kyllä se on parantunut ja ei mitään joukkueella kulkenut, niin mukavahan tämä. Mikä on sun oma pelikunto nyt? No ei ihan tapissa vielä, mutta siis ei enää niin hapoilla olla eka erän jälkeen. Pystyy pelaamaan jo 3 erääkin. Ihan hyvä. Nyt meillä alkaa tällainen kova 3 kotipelin putki. Millä fiiliksellä tähän ensimmäiseen hokkipeliin, kun sieltä tulee sulle parilta viime kaudelta tyttö joukkue? Hyvillä fiiliksillä. Mukava kyllä lähteä. Siellä on paljon tuttuja äijä. En tiedä, kyllä me lähdetään ne kaataan. Ja mukava lähteä kyllä pelaamaan. Vanhaa jengiä vastaan. Minkälainen joukkue sieltä sitten vastaan tulee? Siellä on nälkäinen porukka ja nehän on iskenyt aika paljon häkkiä, että hyökkäys toimii vissiin, mutta meillä toimii puolustus. Niin tulee tiukka peli ja siellä on semmoinen porukka, joka kyllä taistelee joka tilanteen loppuun asti. Tiukka matsi tulossa.